Viikko sitten tapasimme professori Ensio Seppäsen, kemiläisen kuvanveistäjän, jonka tarkasta silmäparista on ikään kuin suora yhteys mielikuvituksen kautta näkemystä toteuttavaan käsipariin. Seppäsen töitä, jääkäri, sankari, raivaajapatsaita, voimme käydä Pohjois-Suomessa ja vaikka Vesisaaren Kveenipatsaalla valokuvaamassa. Pohjoisessa siksi, että EUn markkinoima kilpailunvapaus ei Suomessa, ainakaan Seppäsen mukaan, tunnu ulottuvan veistoskilpailujen alalle. Kollegat ovat pyrkineet joskus rajaamaan Seppäsen reviiriksi Oulun ja Lapin lääni. Tuosta kuulimme viikko sitten. Samoin siitä, miten vailla vaikuttamisen mahdollisuutta veistoskilpailujen juoreissa ovat istuneet Ilaskivet ja Holkerit ja monet muut, ainakin siihen aikaan, kun julkisilla varoilla vielä patsaskilpailuja käytiin. Nyt tapaamme toisen Ensio Seppäsen. Vahteramäen Eemelin tapaan puuukkoja, mutta paljon parempia puuukkoja veistelevästä pikkupojasta, vaikuttavia monumentteja luoneeksi taiteilijaksi varttuneen kemiläisen. Hän on nykyisten taiteilijoidemme joukossa ilmeisesti myös se kadehdituin. Mutta vastaa huutonsa. Sen voi hänen veistostensa ja luonnostensa ääressä vain todeta. Professori Ensio Seppänen. Kannattaa olla taiteilija, vaikka ei aina olisikaan niin tilauksia, mutta niin elämä on sillä lailla, että tässä ei ole kelloon sijoittu. Saa pitää siestaa silloin kun haluaa ja lähteä matkallekin, jos on längissä varaa. Ja jotenkin niin tuommoinen kun nuorena jo oli ja niissä kirvestöissä, niin esimerkiksi isä oli hyvin tarkka tuonne töihinkin menosta, niin se monta kertaa mua, kun mä oon aamuuninen, niin huuteli mulle, että alahan lähtiä se inspiraatio siellä peiton alla parane, eikä tässä hommassa tarvita minkäännäköisiä inspiraatioita. Ylös ja äkkiä. No minä kuitenkin aina melkein myöhästyin, mutta niin siinä oli sitten vähän niin kuin luihuilusta, ettei mestari satu tulleen justiin samassa rapussa vastaan. Ja monesti tulikin, mutta onneksi kun mulla oli sitten urakkahomma, niin mitäpä se sitten niin hänelle kuului, vaikka minä omasta ajasta vähän niin varastinkin. Mutta että tuo kelloon sijoittu aika, niin se on ollut oikein vastenmielinen jo ihan kansakoulusta lähtien. Siinä on vitriinissä Ensio Seppäsen ensimmäiset pienoismallit ja puuveistokset. Miltä ajalta nuo ovat? Tämä tässä tämmöinen maalaistalon takapiha, jossa nyt on kaiken näköiset sen aikaiset Fortson traktorit puukaasuttajalla ja perunannostokoneet, lavakärryt, heinähäkeistä ja lehmistä, hevosista kaikista niin kuvattuna. Se on jäänyt vaan tämä osa sitten niin muistoksi. Minä olin kauhean lapsellinen ja kova leikkimään. Nämä on tehty kansakouluaikana. Ja nämähän on niin pieniä, että niin hevonenkin niin se on tuommoinen 3,5 senttiä - 4 senttiä asennosta riippuen pitkä. Tämä on niin kuin nukkekoti, voisi sanoa nykyiselle kuuntelijalle, niin. Mutta se on maatalon talouspihan ympäristö lähinnä siinä. Joo, minä Alamanakossa oli noita maatalouskoneiden kuvia mainoksena, niin siitä silloin lapsena katsoin. Ja nuo hevoset sopi tulitikkulaatikkoon niin sisälle, ne on niin pieniä. Samoin niin kaikki pyörii nuo, jopa perunannostokoneessa, että kun vettää, niin tuo hara tuossa niin pyörii päinvastoin, niin vaikka se on niin kuin perunannostokoneessa pyörii. Ja perunat lentää. Joo, samoin niin kaikki niittokoneissakin, niin vivu laskee, niin laskeutuu tuo terä alas. Ja niissä on pinnarattaat ja kaikki nuo, niin vaikka ne on noin pikkusia, että eihän tuo niittokonekaan niin leveä, se ei ole 2 senttiä tai Mitä materiaalia nämä pyörät? Tässä on niin paperia ja puuta on kaikki nuo hevoset ja muut, mutta sitten nämä rattaat ja muut, niin ne on
ne on liimattu ja leikattu, niin kuin tuossakin kylvökone ja muuta, vaikka on noin tiheät pinnat, niin äijä tuolla luo lantaa tuohon lantakärrään tuolla, kun on niin kuin navetan takaosa tuohon. Tuossa on noita autoja, sitten sen mallisia Volvoja ja No 30-luvun se pyörii. Volvoja. Joo, niissäkin Joo. on puukaasu tuolla takana, nuo linja-autot ja muut. Mä oon ollut raukka niin lapsellinen, mutta onnellinen justiin siinä, että mä oon saanut sitä leikkiä. Ja kun toiset potki palloa ja muuta, niin minä olin sitten niin Koivuharjun liikanappula, että kun kapteenit niin valitti porukan, niin kyllä se minä monta kertaa jäi ojan reunalle ja se niin kuin samalla niin kuin katkeroitti, mutta sekin on siunautunut niin kuin onneksi, että mä tulin sitten kotiin ja otin puukon kätteen ja liiterin portaalla aloin jukertaa jotakin ja näin. niin. Tämmöistä on elämä ollut leikkimistä. Ja sama se on tämä minun koko ammatti. Tämä on niin kuin, mä leikin niin teoksien ja luomisen kanssa niin koko ajan. Nämä veistokset, mitkä tässä on, niin nämä on justiin niitä veistoksia, joka oli näyttelyssä. Nämä on vuonna 1944 tehty. Minä ruokatunnin ratoksi, kun olin Kemi-yhtiössä töissä, niin tunnin ruokatunti, niin hotkasin ruoan, niin sitten on veistellyt nuo. Ja nämä oli siellä, josta ne höynäsivät sitten, että niin ei muuta kuin lähtiä taidealalle pyrkimään. Eli siinä on tällaisia hevosaiheita, lehmäaiheita. No. Tässäkin on tämä kyntöukko, niin suitet ja ukot ja kaikki, se on yhdestä puusta ilman liimaamatta tehty. Siitä on jukerettu saharat ja kaikki, niin se on samaa puuta koko ajan. Ja valjaat roikkuvat ilmassa tuossa, tuommoiset niin. parin millin paksuiset korkeintaan, nuo valjaat. No, että niin, tämmöistä. Yhdestä puusta? Yhdestä puusta, samaa puuta koko höskä. Ja poikkipuulla on vielä nuo jalat kaikki, että niin, onhan siinä niin melko terävää puukkua pitänyt pitää kädessä. Joo. Ja sitten ei ne kärsi mitään, niin sarvet ja kaikki tuolla lehmällä ja muuta, niin nehän menee ihan nollaan tuo ohkuus, että niin. No sitten on nämä kivityömiehet tässä pari. Joo, ne on niitä samaa aikaa. Tornion puutalotehtaalla, kun oli isä työjohtajana, mä olin siellä sitten töissä, niin siellä eikö lauantaina tultiin kotiin ja sunnuntai-iltana pyörällä lähdettiin Kemi ja Tornion väliä polettiin. Niin siellä sitten niin illoilla noita jukertelin. Lapsesta asti jo ensimmäisellä ja toisella luokalla kansakoulussa opettaja huomasi, että niin tuo poika osaa piirtää. Ja minä kerron semmoisen pienen pojan säikähyksen ja pelon keväällä loppu koulu, niin opettaja sanoi, että ensi jo jää siihen istun pulpettiin. Ja minä yksi raukka siinä sitten istuin ja vapisin ja pelkäsin, mitä minä olen tehnyt, jota minä en itse tajua. Että kesäloma alkaa nyt. Joo. Ja siellä vapisin, ei uskaltanut lähteä omin lupin kotiakkaan ja jonkun ajan päästä opettaja tuli sitten niin piirustuspapereita ja värikyniä ja vesivärejä ja muuta ja aukaisepa reppu ja pani mulle siihen, niin kyllä mä olin iloinen, kun minä juusta hilipottelin kotiin ja penaali helisi vielä repussa, niin tästä lähti niin kuin semmoinen ihana niin tunne ja että ei tämä elämä joka puolelta niin huonoa olekaan, kun saattaa tuommoinen, että tulee lahjoituksi tuolla lailla, että taiteen eteen aloittaa sitten. No, tämä unehtui. Missäs päin maata tämä muuten oli? No tämä oli täällä Kemissä. Kariharan koulu, joka sota-aikana sitten niin paloi sitten perustuksia myötä. Sitä ei ole ennen. Kukas se oli tämä kauas näkevä piirustuksen opettaja tai luokanopettaja? Tämä on ollut piirustuksen, kun ensimmäisellä ja toisella kansakoulussa. Iida Manninen oli tämä opettaja. No sitten niin täällä kansakoulun viimeisillä luokilla sitten opettaja niin kanssa niin jätti minut ja erään toisen, joka on samana päivänäkin syntynyt kuin minä ja toimitti sitä niin opettajaseminaaria ja muuta. No niin tämä opettaja sitten minulle, että niin sinun pitää niin piirrellä ja hän antaa sulle kanssa papereita ja muita ja kesällä piirtelet ja sun pitää niin alkaa ottaa selvää, että niin taiteellinen ala on sinun elämän urasi. Mutta enhän minä kun pääsin vapaaksi sieltä koulusta, niin mullahan oli muut mielessä, eihän minä niin
tullut vissiin piirreltyäkään. Ja se unehtui vasta. Minä olin jo 30, kun sitten oli Kemin kansakoululla semmoinen harrastustöiden näyttely. Ja minäkin vein sitten niin puuveistoksia, mitä mä olin sota-aikana ja aikaisemmin vuoleskellut, niin sinne näyttelyyn. Siellä sitten niin pastori Reimaa, sitten oli maisteri Mähönen Tornion kristilliseltä opistolta ja Kemin silloinen kaupungin arkkitehti Hannu Vainio, jotka höynnäsivät, että niin kyllä minun pitää niin lähteä niin taiteelliselle alalle niin kouluttamaan itseä ja Ateneumiin, että se on ilman muuta Ateneumi. No joo, minä kuvittelin, että se Ateneumiin meno on noin vaan, että sitä lähdetään ja niinhän sitä lähdettiin, mutta nyt kun sinne Ateneumiin tultiin niihin kokeisiin, niin herranen aika. Minäkin kirvestöissä oli ollut ja aivan semmoinen ja piirustukset ja kaikki jäänyt, niin lapsuusasteiselle unhoon, niin johan siinä silmät pyörähti ja sydän kurkussa oli ja pirunmoinen häpiä sitten, että kun takapakkia, kun täältä nyt joudutaan tulemaan takaisin kotiin. Siihen aikaan oli niin koulussakin niin ankarat niin vaatimukset ja pitkät päivät. Lauantainakin oli niin 7 saakka siinä tekikin tenkkaa, että niin kerkesi vielä yleiseen saunaan, niin käy kämpältä hakemassa vaatteet ja muut, että kun ne meni jo saunatkin kiinni. 9 ja sillä lailla asti illoilla tehtiin. Niin. Mistä kaikista asioista Ateneumiin pyrkiä joutui silloin niin kuin näyttöä antamaan? No piirustuksesta ja muovailusta. Minunkin kohdalla oli sillä lailla, että niin kuvaveistäjä opettaja sanoi, että te haette kaikki nyt tuolta kellarista niin savia ja sitten hän antaa niin tehtävät mitä olet, mutta käytte sieltä ostamasta ensiksi niin vahtimestarilta savia. Sitten kun sen sapinyytin kanssa tultiin ja minä pöliä sattui opettajalta kysymään, että niin miten tätä käsitellään, niin se, että no enkö minä ole savia käsitellyt. Minä sanoin, että no en minä ensi kerran minä tämmöistä niin taikinaa käsittele ja näe. Niin se sanoi, no sittenhän sitten ei tulekaan mitään ja lähti kävelemään ja varmasti minä olin punaisempi kuin kukaan koskaan on ollut siinä tilanteessa. Eihän siinä auttanut muuta kuin niin syvän kurkussa sitten alkaa toisella silmällä katsoa sitä savia ja toisella silmällä sitten, että mitä ne toiset alkaa tekemään. Joo, ja siinä oli ensimmäisiä tuommoisia koetehtäviä, oli jonkunlaisen tämmöinen piirros annettiin ja sitten, että muovailla se. Ja sitten aivan semmoisia piparkakkuja ja kaikkia sen tyyppisiä kuviakin oli, josta niin näki suhdesilmää, tajuako se, niin minkälaiset on muodot ja miten se suhteutetaan sitten niin siinä muovailussa. No joo, sitten se lähti sitten käyntiin ja niin sitä sitten niin piirrettiin ja muuta ja sehän tietenkin kun tämmöiselle niin maalaispojalle niin kuin sanotaan niin elävän mallikin, niin minähän olin sen verran häveliäs, että eihän minä niin kehannut lähellekään mennä sitä mallia, kun se alasti oli. Minä niin ikkunapenkillä sitten istun, mutta sieltäkin sai sitten niin kurkkia, että kun toiset nosti ne piirustustelineensä pystyyn eteen, niin ei tahtonut oikein nähdä. Mutta kaipa se sitten niin jollakin lailla meni, että niin siinä oli ensimmäinen karsinta jo heti 2 viikon päästä, että niin sittenhän sitä tilaa alkoi tulemaan, kun sieltä sitten semmoiset ylimääräiset niin pomppasi niin jo heti 2 viikon päästä. Niitä putosi, että ei meitä enää niin ollut kuin 3 oppilasta viimeisellä luokalla. Ja mulla oli sen verran moukan tuuri niin loppujen lopuksi, että minä sain sitten vielä stipendiä ja ainoana niin siltä linjalta sain todistuksen, että niin nämä toiset niin joutui niin jonkun tentin suorittamaan ennen kuin ne sitten vasta niin syksyllä saivat. Tämä toinen ainakin niin on oikein menestynyt taiteilija ja hieno, joka oli samalla luokalla kuin minä, mutta niin tämä 3. sitten on mulle kirjoittanut, että hän on kottikerralla kärrännyt kaikki hänen työnsä niin mereen Helsingissä. Vielä pallaan tuohon Ateneumiin, että ne muovailut sitten vissiin käytti, että niin opettajahan niin ottikin minut ja hyvän ystäväni
kuoveistaja Toivo Jaatisen, joka Nurmijärvellä asuu, hieno taiteilija, niin tämä opettaja pyyti meidät niin tekemään niin Helsingin yliopiston kaikki nämä koristukset, niin hän oli saanut sen urakalla tämä kuoveistaja, niin kaikki ne koristehommat niin tehtäväkseen, ja sitä hommaa vielä valvoi se Siren, joka on niin eduskuntatalonkin niin piirtänyt. Ja opettajahuoneessa niin me tehtiin näitä koristuksia. Silloin kun sitten Sirenin piti tulla, niin silloin me ei tietenkään saatu olta näköisellä. Meidän piti olla pois, etteihän siinä nyt saakeli niin oppilaat niin tee niitä töitä, mitkä on opettaja ottanut urakalta. Mutta sielläkin on huvittava tilanne jäänyt mieleen siitä. Mulla on aina ollut silmä sillä lailla suhdesilmä, että vielä nytkin niin monet ihmiset kaupassa tai jossakin tuolla, kun on jostakin mitasta kysymys, niin mä silmällä sanon, niin vasta muutama päivä sitten niin tuolla, niin mä sanon, että niin se on 18 senttiä muutamaa, niin saattaa olla milliä vaille, niin kaveri otti mitan ja mittasi sen, niin sanoi, että 2 milliä vaille, jos oikein ihan niin tiukkia ollaan. Ja monta kertaa ihan tuolla, jos on metreistä ja sillä lailla kysymys, niin kuitenkin niin isommatkin matkat, niin saa sanoa niin 5 sentin tarkkuudella. No niin siellä koulussa, kun tehtiin kapiteelit, jotka on siellä Helsingin yliopistolla, se pommituksessa oli niin tuhoutunut. No niin, ne uusittiin, niin kaikki ne koristukset ja akantuslehdet ja muut, mitä siinä oli, ja volyymit, mitä niin, ja monaornamentit ja semmoiset, niin niistä tehtiin niin joko 0,5 metrin pituinen pätkä tai muuta, mutta sitten nämä kapiteelien, korinttilaiset kapiteelit, niin niistä tehtiin yksi yhteen, niin semmoinen niin puolikas. Niin minä sitten, niin kun opettajakin oli, niin oli vinossa, niin mä, että se on vinossa ja se ei ole saman levyinen kuin toinen puoli, että se ei ole symmetrinen. Kyllä se on symmetrinen ja muuta. Minä ottanut helekatti, se ei ole symmetrinen, että otetaan niin vatupassi ja metrimitta ja viivottimet ja muut, katsotaan kuka tässä on oikeassa. Niin se on niin kuin tämä kuoveistaja Jaatinenkin kun käynyt, niin se on muistellut sitä, että joo, en minä pelkää niin Sireeniäkään, mutta tuo Seppästä minä pelkään. Se on se hieno tunnustus loppujen lopuksi, että niin opettaja sellainen niin tunnust, että Seppänen, kun se sitten alkaa vänkää vastaan. Mutta en mä semmoista, joka nyt ei ollut oikeassa, niin vängännyt missään muualla. Ja nöyränä oltiin ja kunnioitettiin opettajia ja hieno homma ja hienoja ystäviä, niin sen aikaiset oppilaat, niin mitä oli ja säilynyt, niin saa sanoa näihin päiviin asti. Se opettaja sitten maksoi meille silloin, niin, kun me niitä yliopiston koristuksia tehtiin, niin pientä palakkaa, että se oli niin kuin mukavana apuna meille kummallekin köyhälle kaverille. Tämä Jaatinen oli Karjalasta kotoisin, niin Karjalan siirtolaisia. Hän oli vilikkaampia sillä lailla, että siitä oli mullekin sitten enemmän seuraa, että en aina suru tullut sillä lailla puseroon, kun se muuten olisi ikävästä tullut. Että ne on hyvin semmoinen koti-ihminen ollut aina, ja ikäväthän ne oli ne vuodet sillä lailla kotia kaipasi ja sitä, että miten täällä jaksetaan ja muuta, mutta ei ollut siihen aikaan varaa niin muuta kuin joululomalla käy kotona, ettei täällä tyhjänpäiväisesti niin eestakaisin seilastu. Niin kuin. Onko Ateneumin ajalta jotain töitä täällä mukana? No on, tuokin on Ateneumin ajalta tuo. Se on semmoinen 0,5 metriä korkea istuva. Joo, se on niin. Poika, kipsinen poika. No mitä sanottaisiin tältä tiimalta tämän päivän opetuksesta Ateneumissa? Teetetäänkö siellä tuollaisia? En minä tiedä. Miltä tuntuu? No en mä ainakaan nähnyt silloin, kun mä kävin tässä niin 8 vuotta sitten, niin oli tilaisuus päässä niin kutsukortilla näyttelyyn, niin ei siellä ollut elävämallitöitä niin näyttellä yhtään. Tässä on mun Ateneumin aikaisia on muun muassa tässäkin tämäkin, mutta niin sitten tämäkin on tuolla Kemin uimahallissa isompana patsana tuo. Siinä on 2 lasta ja siinä on tuommoinen sammakkohaa iljettävä oloinen ja näköinen ja kätteenkin, niin
Ettei en olisi minä rupikonna niin, ihan. niin. Mm. No poika on rohkaissut, niin kätensä pannee sen päälle. Tyttö tuolla takana on pelokas ja epävarma, mutta niin siinä on samanlainen symboli, että niin ei ihon väri, ei kansallisuus, ei ihmisen sukupuoli, ei sen rujous, vanhuus eikä mikään saisi olla niin ihmisen ystävyyttä niin poissulkeva, vaan voi kaikelle olla hellä, hyvä ja ystävällinen tässä elämässä. Kyllä aina niin ystävällinen olemus saa vastavierailua ystävällisen hymyn ja suhteen, mutta että ryppyilijä niin saattaa hyvin saada kuonoonsakin. Ainakin ryppyjä. Niin, ainakin ryppyjä, jos ei muu. Tuossa tuo tyttö, niin sitä on yksi helsinkiläinen piukuttanut monta kertaa. Mulla on kirjeet ja kaikki, mutta vaimo ja pojat ei anna sitä myydä millään. No tuommoinen 1,5 metrinen pronssinen tyttö, jonka paikka on nyt sitten tässä teidän No tässä oli niin aikaisemmin, niin mulla Ateneumissa tehty semmoinen tyttö, jonka maaherra Lassi Antti niin Norrbottenilla niin maaherra osti, niin se lahjoitti niin Lapin korkeakoululle ja se on siellä. No tähän jäi sitten tämä nurkka tyhjäksi, niin mä sitten niin morjasin tuohon. Perhe oli tottunut, ja sitten on tosiaan yksi helsinkiläinen, joka niin jatkuvasti niin haluaisi se ostaa, mutta niin kun vaimo ja pojat sanoo, että ei sitä myydä, niin siinä olkoon siinä. Tyttö kiinnittää liivin, sukkaa. Joo, se on sukkanauha tyttö. Sukkanauha siinä tyttö. on toisessa jalassa jo nailoni, mutta toinen on niin vielä avoin. Joo. Kirvestöissä, kun minä Ateneumista 49 valmistun, niin mä olin 5 vuotta vielä rakennuksilla töissä, niin kirvesmiehenä ja puuseppänä. En uskaltanut tämmöiselle epävarmalle ammatille niin heittäytyä heti, enkä tuonut julkikaan millään lailla, että tässä nyt jotakin ollaan ja joku koulu käyty. Tavallisessa jätkähommassa olin tuolla, mutta Ateneumin käynyt kirvesmies. niin just. Minä jäin jo kirvestöistä niin vuonna, oliko 51, niin jäin pois. Ja jäin sitten tätä suunnittelemaan ja omin käsin tehtyä taloa tekemään. Mulla oli isä sitten apuna niin kanssa. Mutta että isän kanssa niin päivillä kun oltiin ensiksi 7-4 töissä, niin illoilla vielä painettiin sitten niin 90 aikaan kesäaikaan yksityistä rakennuksia. Se kirvesmies, joka valmistui sieltä Ateneumista 49 ja alkoi sitten parin vuoden päästä tätä taloa täällä Hakalankatu 33 suunnitella ja piirrellä ja sitten tehdä sitä isänsä kanssa, niin tämä ei jäänyt sitten ainoaksi rakennukseksi, mikä tuli suunniteltua. No ei onneksi aina. Minä olen saanut muillekin ihmisille suunnitella taloja. Eli Ateneumissa tuli hyvin monipuolinen oppi. Kyllä, joo, ja tämäkin talo, tämä oli tehtävänä niin Ateneumissa semmoinen, että tämän tahtoisin omistaa. Siinä sai jokainen niin tehdä mitä halusi. Kuka piirteli hienoja kelloja, kuka mitäkin, niin omaan suunnitelmansa. Minä morjasin tämän talon niin semmoisen perspektiivipiirustuksen ja aivan siellä Ateneumissa sain tämän idiksen ja tämän mallin. Tämä oli koulutehtävänä. No nehän ihmetteli, että niin, kuvaveista ja tämmöistä. Mutta tämä oli toiveitten niin semmoinen, joka saattaa olla ihan utopiaa, niin ettei se koskaan toteudu. Mutta niin tuommoiset suunnitelmat, joihin voi vettää ruksi yli, niin se on hieno homma taiteilijana, vaikka se ei koskaan toteutuskaan. Se suunnittelu ja toiveajattelu, niin se on jo elämää minun mielestä. Sitten niin, täällä kotona niin mä tein tästä niin pienoismalli 1:100 suhteessa. Kipsillä rapasin ja sitten selluloidista ikkunat ja kaikki. Ja no älähän mitään, Kemin seurakunta tilasi sankaripatsaan tänne Kemiin kilpailun kautta ja sen voitti niin Ateneumin aikainen opettaja. No nyt kun se oli täällä Kemissä paljastustilaisuudessa, niin se oli sitten muistanut, että täältä Kemistä oli niin yksi kaveri niin hänen luokallaan niin siellä Ateneumissa. No arkkitehti Vainio, niin, joka oli minut sinne hommannut, niin sehän niin höynäs näitä, että niin lähdetään Seppäsellä käymään kylässä. Ja ne tuli tuohon minun vaatimattomaan pikkukottiin käymään kylässä ja minä olin niin paljon lapsellinen sitten, että niin meni sitä pienoismallia niin niille näyttämään ja arkkitehti
vaikka olikin arkkitehti, niin näin meikäläisen niin suunnitelmaa niin ihastui kovasti. No sehän antoi mulle niin pontta kovasti, että helekatti, että niin tämähän nyt oli kova arvostus, että niin kun ensinnäkin niin atenomiaikainen opettaja tykkäsi ja sitten toinen juttu vielä, että niin arkkitehti tykkäsi sitä. No minä aloin hommaamaan sitten niin mahdollisuuksia, että niin jos mä sen joskus saisin ja sehän antoi mulle niin hemmetin paljon niin voimia ja innostusta niin tehdä urakalla noita töitä tuolla maailmalla ja kaupungin hommissa ja muissa, missä mä olin noissa rakennuksilla, että niin saakeli se on saatava niin semmoinen ympäristö, jossa mä pystyn niin tekemään, enkä sillä lailla niin kuin mulla lapsena niin isä ja siskot ja muut, että joo kukkopilliä se niin kopassa kauppaa ja juoksuttaa niin ovelta ovella, että semmoinen se on ja nälkätaiteilija ja muuta. Annettiin niin oikein niin huonot eväät niin siinä mielessä niin mahdollisuuksiin niin elää tällä hommalla. Tämä talo sitten niin tämä on oma suunnitelma, oma tekemä melkein kaikki muurattu ja ainoastaan tuo ulkorappauksen niin on tehnyt niin vieras ja sitten tietenkin sähkötyöt ja vesijohtohommat on tehneet, mutta itse on kaikki muut tehty sitten. Huonekalusta lähtien ja sillä lailla näyttänyt, että niin ei nyt tarvitse ihan kukkopillien kanssa laukkua tuolla. Siinä oli se moukkariheittäjä Perhölä ja Kontio-juoksija, jotka tuli siihen. Toivat Olympiatulen Tornioon. Joo justi. Se oli siis kesä 52. Joo, mutta minä olen sen tehnyt sinne niin 54. Ne on teettänyt tilanneet sen. Ja se oli kuvanveistäjä Ensio Seppäsen ensimmäinen tilaus. Se oli niin kuin leipätyötä myös. Se oli leipätyötä ja huvittavana tähän muistan senkin, että kun mä vielä olin rakennuksella töissä, niin mä siitäkin sitten niin verokirjalla niin ne palkkiot merkattiin siihen verokirjaan. Ja sitten kun niitä alkoi tulla muitakin, niin sitten tulikin jo mätkäys tuolta verovirastosta. Se oli sillä lailla, että ne ei kuulunutkaan verokirjalla perittäviin tuloihin, vaan se katsottiin, että niin olisi pitänyt olla niin kirjanpito ja muut. Ja siinä tuli nyt sitten, niin minkä minä jo aikaisemminkin kerron, niin siellä Ateneumissa se kirjanpito-opetus, niin tuli sillä lailla, että sitten sai maksaa niin omasta mielestäni niin kalliin hinnan. Sen jälkeen minä olen sitten niin itse pitänyt sen kirjanpidon ja hyvin on mennyt. Kun vielä nykyäänkin niin jotkut näistä Lapin ihmisistä niin tuolla palvelevat näitä. Tämä on sinne Utsjoelle. Ei tämä ole mihinkään, oli menossa, mutta niin säälin niiden rahavaroja niin, että en tyrkytä enkä paa ihmistä seinää vasten vaikka tein. Niin, kun ne tilasivat oikein ja mulla on arkkitehdin piirustuksetkin, mihinkä se piti tulla ja muuta. Onko tämä kunnan talolle vai? Se oli sinne joo. Joo. U-muotoinen niin. Talo. Lehistä luin, että niin niillä pyyhkii huonosti, niin eihän minä nyt sitten halunnut niin hienoja ihmisiä niin panna seinää vasta, että olettehan te ainakin teettänyt luonnokset ja niin ei ne ole edes nähnyt näitä ja joitakin noita Lapin ihmisiä kun on käynyt, että kyllä se vielä tulee. Ei se tule, kun mulla alkaa ikä heittää siihen malliin, että niin mä saatan jäädä kohta laakereille. Tässä on seita, siinä on palvonta niin, siinä on menossa. palvonta, kun ne vielä nytkin saattaa niin kaloja ja muita tuommoiselle seidalle uhrata, että niin olisi kala on. Ja siinä on iso lohi tuolla Lapin äijällä selässä. Ja tuossa sitten tällä Lapin muijalla on niin tuo mela, joka viittaa sitten niin tähän jokkeen. Kuinka korkeaksi tämä oli sinne ajateltu? No se olisi ollut pikkusen päälle niin 2 metrin tuo ukko niin, ja akka vähän alle. Niin. Se on matala se rakennus. Niin. Se on yksikerroksinen puurakennus, niin, se olisi siihen sisäpihaan tullut. Saman pituinen tämä äijä olisi ollut niin kuin se Sodankylässä on se poro ja lappalainen, niin se lappalaisen pittu. Hyvähän se on tuossakin. Se on hyvä siinäkin. Niin. Tavattoman hyvä se olisi siellä Utsjoellakin. Siellä ei juuri patsaita ole. Ei olekaan. Joo, se olisi tietä varmasti. Ja voinpa sanoa, että niin ihan 10 000 ihmiset on uteliaisuudessa käynyt sitä Kveenipatsasta. Kun melkein jatkuvasti tulee aina ihmisiä missä hyvään tuolla, niin ovat tehneet semmoisen matkan, että niin
Vesisaareen ajetaan eestakaisin, ja kun se on vielä semmoinen tie, että pitää samaa tietä tulla takaisin. Jos se olisi, että sen kiertäisi, niin se ymmärtää, mutta niille on niin, ne uhratut varat, mitä patsas maksoi, niin ne on tullut moninkertaisesti takaisin, kun ne on ostanut sieltä bensat ja hotellit ja muuta tavaraa tietenkin, ja sitten niin vielä tuommoinen paikan niin mainos ympäri maailmaa. Se on monella sillä lailla, että kun näkivät televisiosta sen ohjelman, niin se on niin kuin aukko sivistyksessä, jos ei ole itse tutustunut siihen, koska siellä 2 kuninkasta ja presidentti oli. Siitäkin patsaasta voisin kertoa niin karmeat jutut, jotka mua kohtasi. Ja koko ikäni tunnen, kun mulla katkesi jalat ja minä joutuin vielä kaikkien paljastusjuhlien jälkeen käymään sen sitten vielä hajottamassa kokonaan maahan ja 2 kiviä panna takaisin. Minä itkin ja tein sitä työtä ja se mulla on jäänyt mukavasti mieleen, että kun maaherrakin kirvasi ristiin rastin, kun mentiin ilmoittamaan, että on kivet kaatunut. Siinä semmoinen kävi, että niin se norjalainen nosturin kuljettaja niin nostikin puomilla, kun se olisi pitänyt ensiksi niin nostaa sinkeillä niin ne kivet ylös, mutta se nosti puomilla ja se kaatui sitten, että ne putosi siitä telineeltä ne kivet säpäleiksi. Se sanoi maaherra, että kun se oli kirvannut ristiin rasti, että kun on hotellit varattu, tulee kuninkaat ja muut, että niin makso mitä makso, niin vaikka helikopterilla ne kivet tuodaan niin tuolta Vinkkilästä niin Turun läheltä ja yötä päivää heti töihin, että nyt ei ole rahasta enää kiinni, että ne lennätetään koko Suomen läpi niin helikopterilla, jos ei muuten kerri. No, ne alkoi heti tekemään niin kiviä ja niillä oli millimitat niin niistä kivistä ja teksteistä ja kaikista. Se oli hieno kiviliike. Ja toiset kivet. Onneksi tein vakuutukset niin helekatti. Niin. Kun toisia kiviä viiään niin Utsjoen ja täällä välillä niin olikin tietyö ja kiviliikkeen pakkaaja oli pakannut ne kivet sillä lailla, että päihin, yli 3 metrin pituiset kivet, niin päihin lankut ja keskikohta tyhjänä. Ja kun kivin kuoleutui, niin ne kumpikin kivi katkesi niin ennen Vatsöä, niin siellä Utsjoen tällä puolella. Jumalauta meinasi syöhalavauksen saa. Ei muuta kuin ratiolla sitten ilmoittaa, että niin resukivet tuodaan ja helekatti. Niin sanoi, että niin Seppänen nostaa ne resut pystyyn. Ja oli mulla homma sitten, että saahan ne resut siihen pystyyn niin ja sillä lailla, mutta näissä valokuvissa ja missään ei näy niitä saumoja, vaikka ne oli poikki ne kivet, sain ne laitettua, mutta niin kyllä mulla oli hermot tiukalla. Sitten vielä 3. kivet, kun turistikausi loppui niin syksyllä, niin sitten mentiin Valajojen ja muiden kanssa. Jouttiin niin hajottamaan se veistos siellä ja sekin painaa yli 5 tonnia se kivi, joka on sen kiven päällä, jonka päällä ne istuu, niin kaikki alas, koska siinä on kuparikate, että niin kuparikatekin pois, että mä pääsin sinne kivien sisään. Se on ontto sieltä. Betonista on tehnyt se rungo ja ihan millityöllä ne koukut, mitkä on, jotka ruostumattomasta teräksestä löydetään auki. Ja nyt uudet kivet paikalle. Kun minä sitä runkuakin tein siihen betonikirunkua täällä ateliassa, niin oli oksainen lauta ja nojasin siihen, niin mä putosin sinne laatikkoon betonilattialle 3 metrin syvyyteen sinne laatikkoon. Siellä niin säikähin ja koitin niin että onko mulla halavautunut jalat, että kun raapi selkää ja joka paikkaa oli kipiä, niin sitten niin alan nostaa, niin toinen jalka oli niin murtunut että nuo varpaat kääntyi tuonne taaksepäin. Se oli niin molemmat nivelsitteet mennyt ja nuo luut aivan murskaksi ja käsillä piti veellä itse niin sieltä laatikosta, kun tiesi, ettei sinne tule kukaan, niin mua pelastamaan. Niin raapia niiden sokkelipujen mukaan, sitten rappuja tulla alas ja portaalle kun pääsin, niin siinä huuteli apua, mutta ei kukaan kuullut, niin vielä veteli itteni niin vuokralaisen portaalle, niin se meinasi vielä syöhalavatuksen saada, kun se näki, että missä mun jalka roikkui. Ja silloin kun ne toi sen pienoismallin tänne, niin minä olin laittanut salettiin kuntoon tuo atelje, että niin ainakin on sen näköinen paikka, että niin kehtaavat tilata, niin maalannut kaikki, niin helekattiin, niin kun tullaan tänne kahville ja pienoismalli on tuolla ateljeessa, niin sillä aikaa niin mulla oli
kaminalämmitys niin räjähtänyt se. Ja kun mennään sinne, niin se oli ihan mustana niin koko homma. Ei muuta kuin äkkiä palokunta soittaa. Ja saakeli mä olin tehnyt patsaan, jossa oli Kekkonen ja sitten niin maaherra Lassi Antti niin pienoisveistoksessa. Se on siellä Helsingissä niin Kansallismuseossa Kekkosen niin semmoisen veistoksen niin saakeli, niin se oli jo hyväksytty ja muu, että niin sekin suli saakeli, kyllä minä olin. Niin. No niin, kun sitä veinipatsasta sitten, silloin kun sitä paljastettiin ja siinä oli ne resukivet ja nyt kun niin kuninkaat ja muut tekee mulle kunniaa, niin mulla meni viliminä läpi kaikki nämä talonpalovahingot, jalkojen katkiamiset, ne kivien katkiamiset, nämä kaikki kun oli tieossa, niin mullahan tuli itku, se meni viliminä läpi, kun oli niin kaunis ilma ja valtava ihmisjoukko ja sentään tuommoiset herrat, kun kuninkaatkin tekee kunniaa, niin jumalauta, minä itkin sitä ja se on televisiossa esitetty ja ihmiset ottaneet siitäkin niin vielä joskus puheeksi, että kun sä siinä itkit, mutta sitä itkin, että niin se onnellisesti nyt kuitenkin päättyy kaikkien näiden vaivojen ja tuskien ja vastoinkäymisten kautta on se patsas siellä pystyssä, että niin tässä on värikkyyttä tässä niin kuoveista ja elämässä kyllä siinä mielessä, että niin ei se ole ruusulla tanssimista ja jalka on silloin, että se on oikea ilmapuntari, ei mun ontua tarvitse, mutta kuitenkin kova kipu niin aina kun ylös nousee. Ja se muistuttaa kveenipatsasta niin kauan kuin mä elän. Tässä on meillä tuommoinen 12 hahmoa, ihmisiä, eläinhahmoja. Siinä on evakkotaipaleesta kysymys ja siinä on rintamalle menosta kysymys. Siinä niin kuin kaksi kulkuetta kohtaa toisensa. Tämä sopisi hyvin karjalaisille tai tämä sopisi yhtä hyvin Lapin evakoille. Kumpaa tässä on ajateltu? Joo, tässä on nimessä, että sodassa 1939-40 jouduttiin jo tähän. Tämän veistoksen nimi on siinä. Tässä on valkoinen marmori ja tämä on niin kuin talvisotaa. Minä vaan sen takia, että niin, kun olen jo tämä ikäinen mies ja minä olen noita isoja veistoksia tehnyt. Lapsena aloitin pienillä, niin kuin äsken katsottiin tuolla. Tämä on tehty vain itselle kotia tähän, mutta tässä ei ole mitään muuta tarkoitusta kuin se, että niin mä olen näyttänyt, että niin pronssivalaajat on joutuneet siinä niin hirveän tarkkaan hommaan. Samoin minä olen halunnut näyttää vanhana ukkona, että niin kyllä sitä pieniäkin veistoksia osataan vielä tehdä. Tässä ei ole taiteellisuutta mitään, ei hiventäkään, mutta niin suhteet ja liikkeet ja eläimet, niin ne on menossa ja toiset, niin tuollakin tuo äijä, niin sotilas, niin vetää tuossa tupakiksi niin, ja kypärät päässä tuolla, niin niillä on ihan nämä römsät ja asseet ja muut. Ja tämä härkä se lyö Hantti, että hän ei lähde, mutta niin poika siinä vettä, että kyllä se on sunkin tultua. Ja tuossa menee nämä lehmät ja taluttajat, täällä on vanhat ihmiset, niin keppien kanssa sitten, niin ilme on niin ja asento niin on murheellinen. Ja tuolla tuo vanha pappa ajaa evakkorekiä, jossa vanha mummo istuu lapsensa kanssa siellä vilttiin kääriytyneenä. Ja siinä on huonekalua ja siinä on niin ressua niin päällä ja siellä on säkkiä ja maitopänikkää ja kommuutikin on rinniskon siellä ja koppaa. Niin, ja tuo ei lähde helposti niin kenellekään. Se on tehty itselle. Ensio Seppänen, tämä rintamalle menijät ja evakkoon menijät talvisodan päiviltä, niin tätä ei siis koskaan nähdä suuressa koossaan missään. Ei missään. Ei ole semmoista niin tilaajaa, joka tuon pystyy. Minä en niin veistokset niin täytyy olla niin kaikki luonnossa, niin ne pitää olla normaalia kokoa niin suurempia. Koska veiskos pienenee ja tässä on niin paljon tätä porukkaa ja hevoset ja nuoreet ja kaikki, että niin ei ja lehmät ja sotilaat ja muut ihmiset, niin ei sitä ei pysty tilaamaan. Suomessa kukka, eikä ole semmoisia niin rahastojakaan, jotka sitä. Niin. Se on vaan pienois juttu. Eli se olisi pitänyt tilata kasinotalouden hurjimpaan aikaan. No ei silloinkaan olisi pystynyt varmasti tilaamaan, on se niin kallis tapaus. Mutta puhuttelee.
4-5 kertaa enemmän pronssiakin on menee kuin tuo minkä tuo Herman Joutsen teki sinne, missä on se metsämuseo tuolla. Punkahari. Joo, hieno veistos. Me käytiin viime kesänä. Se on loistava eläinveistäjä se Herman Joutsen. Saanko pyytää tähän kertomaan näistä 4 hahmosta? Siinä on 2 hevosta ja siinä on 2 sotilasta. Näillä on kaikilla niin kuin löysi loppu. Joo, tämä on täysin palvelleet tämän veistoksen nimi. Ja tämä hevosen tein tuolla Karjalassa vaimon kotipihalla. Ja sitten kun menin sen kanssa valimolle, niin kun otin muotin, niin minä otin sitten muotista toisen hevosen, mutta on muuttanut sen koko asentua, jalat muuttanut, mutta perusrunko. Ja täällä näkee polttomerkit täällä hevosen, niin täällä takakussa. Niin. Minä olen nähnyt tämän tässä Kemissä justiin sodan loputtua. 2 ihan niin kuin lujen päällä vaan nahka, niin 2 konia seisoi, joka oli armeijasta, niin polttelivat varmaan niskasen niin teurastelun menuun. Niin mulla niin jäi mieleen ne, niin minä sen. Laihaakin laihemmat hevoset. Niin. Niin kuin sääli tuli ihan sitä, että niin herranen aika. No sitten niin nämä sotilaat, niin mä oon muovannut sitten, niin kuin minä muistin nämä mitat, niin toisessa valimossa vaan niin kuin liimamuotiin niin kovetusaika, niin sillä on muovannut nämä 2 sotilasta. Toinen tässä istuu kivellä ja polttelee tupakkaa ja samoin tällä toisellakin on, kun katsoo sivusta, niin sillä on valettu niin, että sillä on noin ohkainen, niin alle millin tuo tupakki, että nämä on niin pieni. Ja näillä ei ole asseita, mutta niillä on niin reput selässä ja ne odottaa kotiuttumista. Ne on jo asseet luovuttaneet, mutta niin sotilaathan niin sodan jälkeen niin saivat sitten niin pitää nämä asepuvut tuonne. Niistä vaan nuo merkit ja ne revittiin pois, mutta muuten saivat niin hyvineen tulla kotiin. Niin, tämä on tämmöinen ryhmä ja tämän nimi on täysin palvelleet. Minä olen ottanut Perun Lujalta niin tämä elämä, että niin jos joku sitä nyt sitten kajehtii, niin hypätkö remmiin, niin siinä katsotaan mitä se kestää. Onneksi on kestänyt nyt sitten. No en niin hyvin, että onhan tässä jo sen verran niin iän mukana niin saanut kokea niin infarktit ja on muuten niin käyty jo niin kuin Tuonelankin takana, jos sanotaan silloin kun ihmisen sydän on pysähtynyt. Eikö se näin ole, että minua on ohitus leikattu, niin siitä on kuitenkin nyt sitten onneksi 9 vuotta, kun se on tapahtunut, mutta ei tässä nyt ole alettu siitä huolimatta tumput suorana ottamaan sitä viimeistä potkaisua, niin että jokainen päivä ottaa vaan ja unohduttaa se, että semmoinenkin sairaus on läpikäyty, mutta se, että jos sitten niin jää hitaasti kääntymään ja peukalua pitää oikein ulospäin, että hanska pysyy kädessä taikka kintas, niin ei siitä mitään. Tuossa on viisaampi, että painaa töitä joka päivä, niin unohduttaa sairautensa. Ja toinen juttu on se, että niin silloin sitä saa niin liikuntua, monenlaista voimistelua ja happia, kun kitkuttelee niin työhön ja takaisin. Ja niin kuin minäkin, niin pyörällä saa niin sitten sitä liikuntua, kun sisätyö on kuitenkin tuolla työhuoneessakin. Että tämmöinen elämäntyyli mulla on niin kuin tätä sairautta hoitaa.